ihmeelliseen makuun. Kerroksittain hienointa punssia ja vaniljaa, rapeaa suklaata. Viennettä punssi. Jokainen pala on juhlaa. Antaa vettä, tuppajumit! Mutta panterit sukelsivat taas Ilmarin niskaan. Valunu tempaisi koneen ohjaimistaan kyljelleen ja pujotteli sen kapeasta solasta. Haha! Turvassa ollaan kai! Yeah. Lennä Disneyn ihmeelliseen maailmaan! Voi voi voi! Voi taikina! Voi voi voi! Voi taikina! Voi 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 voi! Voi taikina! Voi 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 voi! Voi taikina! Voi voi voi! Voi voi voi! Yeah! Voi taikina! Illuksen kanta-asiakas. Ota nyt esiin oma luettelosi ja valitse joululahjat koko perheelle. Soita tilauksesi numeroon 9013131. Pidätkö eniten paakareista, kristalleista vai hannuista ja kertuista? Osallistu piparikilpailuun myymälässä ja voita joulukuusi. Tämä autouutuus asettaa luokassaan uudet arviointiperusteet turvallisuudelle. Uusi Primera. Ainoana luokassaan. Airbag-turvatyyny. ABS-jarrut. Multilink-huippujousitus. Immobilizer varkauden estolaite. Uusi Primera. Turvallisuus vakiona. Kärsivällinen. Hellä. Suojeleva. Täydellinen äiti tarvitsee maistuvaa, täysipainoista ravintoa. Kun hän huolehtii pennuistaan, Viskas huolehtii heistä kaikista. Kun kissan tuntee, tietää mikä sille on parasta. Siksi Viskas, sitä kissa ostaisi. Disneyn musiikkisadut. Uutuutena Leijona kuningas. Olet Nero. Mulinex. Nero keittiössä. Nappaa nyt hintaedut K-Marketista. Myllyn paras torttutaikina 6,90 paketti. Lännen tähti torttutäyte 4,90 purkki. Ja Estrella snacksit 10,90 pussi. K-Marketista, tämän kartan alueelta. Elintarvikkeissa on jo pitkään ollut näkyvillä kilo- ja litrahinnat, joista on helppo todeta, mikä on edullista. Nyt kilo- ja litrahinnat ovat tulleet myös pesuaineisiin, ihovoiteisiin ja moneen muuhun. Jopa nauloihin ja maaleihin. Nyt järkevä ostaja säästää selvää rahaa. Kuluttajan asialla Oulun lääninhallitus ja kuluttajavirasto. Tiedätkö, mikä sinulla on videonauhalla? Oletko varma? Saammeko auttaa? Videorekisteri. Oikea ratkaisu, jos haluat tietää, mitä sinulla on videonauhoillasi. Tiedätkö? Videorekisteri. Oikea ratkaisu. Soita TV-putiikkiin ja tilaa kätevät tarrat ja niille taskut. Osta videorekisteri. Nosta luuri ja astu putiikkiin. We just sailed out on the Big Arthur. Said we're one big happy family.